Meillä on ilo haastaa sinut, työkaverisi ja kaikki halukkaat kokeilemaan pesistä Uusimaa viikolla eri puolilla Suomea. Pesäpalloliitto ja sen jäsenseurat järjestävät kaikille avoimet pesistreenit tiistaina 9. toukokuuta. Tule mukaan yksin, kaksin tai joululla. Mukana on myös toimijoita kertomassa yhteisöllisyyden merkityksestä työhyvinvoinnissa. Haastamme sinut, kaverisi ja työyhteisösi nauttimaan pesiksestä. Ota koppi hyvinvoinnistasi, pallo on sinulla.